Ja sitten me puhuttiin ennen kuin me aloitettiin tämä podcasti, me puhuttiin siitä, että kun Briteissä oli, mikä se virasto oli, Euroopan unionin, oliko se lääkäri? Euroopan lääkevirasto. Lääkevirasto. Joo. Euroopan unionin lääkevirasto oli Briteissä, ja sitten kun britit lähti Euroopan unionista, niin sitten ne mietti, että mihin kaupunkeihin ne haluaisi sijoittaa tämän ison toimiston tai osaston. Ja sitten niin kuin Helsinki oli lähettänyt, niin kuin kaikki kaupungit sanoivat, että hei, tulkaa tänne, koska ne tuovat tosi paljon niin kuin osaamista, myös verotuloja ja kaikkea. Et siinä on, niin kuin hyvä, se on hyvä asia, että tämmöinen elin, osa Euroopan unionin niin kuin toimintaelimistöistä niin kuin, että olisi niin kuin Suomessa. Right? Ja sitten ne ei halunnut tulla Suomeen, ja ne sanoi jotain sellaista, että täällä ne just korosti sitä, että monikulttuurillisuus on niin huono. Se taso, monikulttuurillisen tason ei ole niin hyvä kuin monissa muissa kaupungeissa. No kuten sanoin, että monikielisyys ja monikulttuurisuus on tässä maailmassa todella iso kilpailuetu. Mitä monikulttuurisemmaksi, mitä moninaisempi, mitä monikulttuurisempi, mitä monikielisempi kaupunki on, sitä se haukuttelee myös kansainvälisiä osaajia. Mutta parempi paikka se on elää. Niin se on parempi paikka elää meillä kaikille. Myös se parempi paikka tulla niin kuin asumaan, jos on kansainvälinen osaaja. Ja parempi, ja silloin niin kuin myös kansainväliset osaajat ajattelee, että joo, siellähän on kansainvälisiä niin kuin kouluja, päiväkoteja, ja silloin nehän myös tuo niiden oma perheet. Mitä tulee tähän niin kuin lääkevirastoon, niin kuin EU-lääkevirastossa on töissä muistaakseni 900 työntekijää. Mm. Ja silloin kun se etsi uutta kaupunkia, mihin se muuttaisi, niin Helsinki oli potentiaalinen, tai Helsinki oli kiinnostunut ja yritti houkutella. Tehtiin erilaisia kampanjaa, rakennettiin kokonaan iso sivusto, missä houkuteltiin, tulkaa Helsinki, Helsinki on tämmöinen paikka. Muistaakseni Euroopan lääkeviraston työntekijöiltä noin 70% ilmoitti, että jos muutetaan Helsinkiin, he jopa mieluummin irtisanovat heidän työstään. Irtisanovat heidän työstään, kun he muuttaisivat Helsinkiin. Se on silleen, että laiva on menossa Helsingin kyllä suuntaan, ei mä hyppää yli. Eli tavallaan tällainen niin kiinnostus, että tänne muuttaisi kansainvälisiä osaajia heidän perheitä, kertoo siitä, että oli hyvin vähän. Johtuu siitä, että moni ilmoitti, että täällä ollaan torjuvia, ja asenne ilmapiiri ei ole vastaanottava, ja tämä ei ole mitenkään niin kuin ihanne monikulttuurinen niin kuin yhteiskunta, suomalainen yhteiskunta loppujen lopuksi. Eli tavallaan niin kuin, se, että meillä on esimerkiksi englanninkielisiä päiväkoteja, työpaikkoja, että sehän vaan niin kuin on plussaa Helsingin kaupunkille, ja se on kilpailuetu, että tänne ihmiset muuttaa. Ja mä oon tosi ylpeä siitä nyt, että myös Helsingin brändi on nyt mennessä parempaan suuntaan. Meillä on tämä My Helsinki-sivusto. Aiemmin se oli vain pelkästään, että siellä vaan kerrottiin kantakaupungista ja ydinkeskustasta, jos on turisti, että mitä kaikkea siellä on. Että mä oon myös niin kuin vienyt sellaista viestiä, että siellä pitää myös kertoa lähiöistä. Ja nyt siellä on myös perustettu tämmöinen niin kuin neighborhood-osio, missä esimerkiksi Kontula on esillä ja Vuosaari ja Herttoniemi on esillä. Pistäkää Kontula vähän sivummalle, ei näe ekaa kertaa. Ei, kyllä sehän pitäisi näkyä. Ja on itse muistan myös sellaisia tapauksia. Helsingissä kävi muistaakseni, oli 20 päättäjää, muun muassa kaupunkivaltuutettuja, arkkitehtureita ja muita tutkijoita Etelä-Afrikasta. Ja kun he tulivat Helsinkiin, he olivat täällä muutama päivä vierailulla, opintomatkalla katsomassa, miten Helsinki tekee päätöksiä, miten täällä rakennetaan, miten täällä tehdään erilaisia asioita. Ja mä olin yhden päivän aikana niin kuin tavallaan heidän niin sanottu oppaana Helsingissä ja kertomassa tavallaan niin Helsingistä ja muun muassa, miten täällä tehdään erilaisia asioita. Mä vein heidät suoraan Itä-Helsinkiin. Mä toin tänne syömään Puhokseen. Puotiharjon vanhaan ostoskeskukseen. Ja se on mulle sellainen paikka, aina kun tulee kansainvälisiä ihmisiä, heti ekana paikka, mihin mä haluan viedä. Sä vet suoraan niin Itä-Helsinki. Ei, no ei vitsi. Parhaimpia paikkoja. Mä hengaan siellä, mä tykkään käydä siellä. Mä noin, itse asun Itä-Helsingissä pitkään ja koen olevan Itä-Helsingillä ja nykyään asun. Se on sellainen paikka, missä et koe erilaisuutta. Ainakin mun ja sun kaltaiset ihmiset ei koe erilaisuutta. Itä-Helsingissä on kiva olla ja
tietenkin täällä on niin kuin oma, jokaisessa kaupungin osissa on niin kuin oma piire, oma niin kuin vibe tai semmoinen ilma. Vähän oma vibe, oma kulttuuri tavallaan, niin kuin, vaikka kaikki ollaan sama niin kuin Helsingissä, mutta aina kun mietit vaikka Länsi-Helsinki, vaikka Kännelmäkeen, se on siinä vähän erilaista. Oma ilmapiiri, oma juttu. Erilaista kuin vaikka Herttonimessä. Jep. Jos sä meet vaikka Arabian rantaan tai Katajanokkaan, niin se on erilaista kuin vaikka Vuosaaressa. Mm. Että tavallaan niin kuin Helsinki on myös tämmöinen hyvin moninainen kaupunki. Mitä nämä vieraat sanoivat siitä Puhoksesta? No me käytiin Puhoksessa, kierreteltiin siellä niin kuin erilaisia etnisiä kaupoja, erilaisia niin kuin yrittäjien niin kuin paikkoja. Mm. Ne oli hyvin niin kuin, tavallaan niin kuin otettu, ja ne oli myös iloisia, että Helsinki on tällainen paikka, vähän niin kuin monikulttuurisuuden keskittymä, missä on eri taustaisia ihmisiä niin kuin yrittäjinä ja erilaisia kulttuureita, erilaisia niin kuin ruokakulttuureita. Ja sitten siinä on myös samalla kaupunkin läsnä. Siellä on myös kaupunkin oma infopalvelu, info.fi, mistä saa myös erilaisia infoa. Tavallaan niin kuin, he ovat niin kuin hyvin vakuuttuneita siitä niin kuin konseptista ja myös keskusteltiin paljon kotoutumisesta ja kuinka on äärimmäisen tärkeää, kun tänne muuttaa, niin löytää oman paikansa, oppii kielen ja myös työpaikan ja tämmöisistä asioista keskusteltiin.